No. Ow. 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 Look at that headache. Mitä vittu mä ton onnistuin tekee? Yks pääsee sun vasemmalle puolelle, yks on taakse, yks oikealle puolelle. I'm leaking. Catch me up. This Sä et oo täs kauhean hyvä vittu. This is Soto Corman, I got hit. Hold your fire! That's our guys! Siksi aina... Mä oon silleen niinku... Hentää vaan paskaa sun ympäri. Mä katon sen, et kohta osuu, ei osu mikään. Tulee yks radi. Pau! Team... Oho.